Maleti. Maleti. Tota mä en oo Mä yritin sanoa makedu. Mitä toi tekee? Se ai. Se tuli pränkkää. Hei, mihin sen menee? Tuu tänne! Moi. Moi. Ai! Vittu. Oi juma. Mä tiedän, mulla on piippupommi. Onko piippupommi ei tee mulle mitään? Mitä se? Mitä? Oh my god, epic. What? Damn, what the What just happened? Kokeilla. Jos mä laitan airstrikein siihen. Vittu. Mitä vittu tää? Kiva. Se on ihan helvetin kivaa. Herra jestas, minne sä meet? No, ja sit mihin sä kaadut? Et mihinkään. It's going! Oh, okei. Okay. Jäi kiinni. Oh my god! Ah no! Bro. What the fuck? Bro. What the bro? Halo! Kato kun mä menen tosta läpi! Herra jesta, mitä? Hei, minä olen Siri. Bro. Hei, Minä olen tohtori Gerhard. Bro. Mä en tiiä. Mihin mun pyörä meni? Ei! Ai! Siis enhän mä yleensä niinku koko ajan crashaa, kun mä ajan. Vittu, herra jestas bro lennis. Katso jarruttaa, jos ajaa tosta talosta. No ai ja vai! Okay, it jumps. It fucking jumps. What do you mean it jumps? Ah! Honestly, this might be my new favorite car to drive. Bro. Here See? I come! Oh no. I'm helping! Oi! What? That looks disappearing. What? What the fuck? Oh. I don't know, bro. What? Yoi. Okay. Suck. How did I land? What? We go left. So, Are you gonna land on top of me? maybe. Ja. Varo. Oi, sinne mene, kieri. Oh my god, please. It's fast. Bro. That's fucking karma. Bro, he's fine Bro, on my why screen. are you breakdancing? When you make mun talo vaarallinen. What? Asmus, when you make What the mun fuck? talo kovaa. Bro, fucking I NPC. got police. Bro, what the f- He wanted to finish. What the f- Stop! I am first of two What the grades. fuck? Yeah. Mä oon tunnettu Ai balleri. vitellä, ai. Okay. I took a lot of damage from that one. Mitä? Okay. Ai! We died. Also. Oi! 4, 3, 2, 1, 0. Kill myself! Ah! Bro, best kill. Oh! Oh, I got out. What the fuck? What? What the fuck? Did Oh, you were in second. I am heavier. Oh yeah, you Oh. now I'm in second. So no, you're. Oh! Come on, bro. No, but I No. remember the You.
Why you're on the ground for me? What the fuck? Or not? What? What is happening? I Wait, what is the policeman doing? Okay, I am barrel rolling. Okay, see ya. Niin, tää tekee helppo ainakin pitmanuupera. Mitä vittua sulle kävi? Mitä vittu? Joo, I hit that tree. What? What did you do? What happened to you, bro? Attack! Tästä silleen. Ja painat pakin pohjaan, niin se vaan niinku... Ahas, mikäs tää? Mitä? Ei oo. Mitä? Ei! Miestä 3 eri suunnasta. Jään Valorant-agentti. No me kavereita. No ei. Mitä? No miksei? Siinä meni mun mopo. Hyvästi vittu. Hui. Ei. Mikä? Aivan. Mitä? Hei! Näin Pitman Jörgsen show. Okay, well that's fucking... What the fuck? Black man is chasing me. Rar. What? I'm testing something. What? Yes. Okay, goodbye. I am too fast. Too furious. What the fuck? Sä nyt missasit tän kaiken. Mitä vittu? Sä just teit. Bro. No. Why is there a hole? Oh, straight to the water. No, what the fuck is... What? Oh! Oh, what? Hello. Sä kuka... Siis... What? Fucking penis! Mitä? Voiks joku ottaa? Ai klipata! What the fuck? Videossa. Jotkut ihmiset niinku... Sitä Shinobi-kitsi oikein. Se pystyy, mut niinku... Tuu sä just teit. Oh. No. Nice. Oh my god. Oh my god, I'm shaking. Up, I killed some innocent biker. Holy fuck. Mitä vittu? No. Okay, you white little bitch. Oh. Okay. Yeah, he has been fucking me, you know? Yeah, fuck you. Yeah, fuck. Ai! Oh! Oh no. Makedu. No niin jes, nyt mun pitää viedä tää Vincent lock-upiin. Mihin mä osuin? Mä en tiiä. Siinä on joku tommonen timeri. Miten se nyt sitten pääsit? Sit se ei taida olla semmonen jäämiina Jaha. Ei mä tuu auttaa. Musta tuntuu, että joku miina. Did not hit it. Oh, that's not that. No, never mind. Bro. Oh. Damn.
I was really worried about the environment. Hello. I mean... Haista pas. No vittu, onneksi toi krikokin on ihan paska. No se oli siinä valinnaisessa niin... Miten mä feilasin to? Hetkoni. Okei, no droppoo. Joo. Robbaa. No nyt! Se oli kyllä paras drop. Sori, mulle tulee vähän misinputteja. Se vaan pomppii tossa. Oli joku. Mä en tiedä missä se oli. Siinä on kaksi. Se vaan harrastaa Gangnam Stylea. Se on kyllä... Se on mun lempiharrastus kanssa. Aha, tää saa näitäkin erilaisia. Metsi ostaa Dessu. Mähän Susko kattoo Potato-striimiä vaan. Mä tapoin kaikki... Oi vittu! Idän. Hei. Jees, not minun. He just ate that nade! What the... Bro, is Michael Jackson? My game's frozen. You are like... Michael Jackson. Love it. Bro, that's your fucking... want to suck your penis. What? That's crazy, bro. I'm so sorry, bro. You walked in front of me, bro. Gonna be like someone right here. Oh, he was right. Oh my god. Ah! Piikannut vittu. Oi vittu. Munako. I'm trying to shift here! Oh my god, why are you fat? I'm... That's what I meant to say. Oh, that's fucking crazy, you hit that fucking... Like, what is yellow doing? Why did I hear a molly in the respawn? That's why I heard a molly in the respawn. No, that's yellow. Like, genuinely, bro, sitting there planting. Fuck you, stop running, you little bitch. Little bitch boy can stop running. Ah, I heard the nade, I heard the nade coming, but I wasn't fast. Oh, what the fuck is this? Ah! Help me, I'm between two people. Sillä ei korvia! Behind! Ah! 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 Vena. Mä oon locked in. Äijä sä et ymmärrä ku... Like be Sigma if the molokams. Vän. No ja kaikkien takana musta amputtaa. Wow! Boost. No, oi sinne lähti. Tässä. Nice. Tetris. On Tetris. Nice. Vähän räkäinen tappaa mun Voiks tosta ottaa fall damagea? One main. Could be vent. I hope you get fucking circumcised. That's car. Hey, car. Out of app! 3B right now. All 3B. All 3B. Car. What? Who is bro shooting? Did I hear him scope short? Ababa. Smokeista läpi. Nyt sulla on XN. Oh my god. Mä suistelen vähän. Mä sanoin, että siinä oli. Mitä sä teet? Mitä sä teet? Kaveri, hei! Okei, just tuo kengän nauhoja. Yksi on luultavasti tuolla.
sai siinä? Niinpä näytti olevan juu. Jotain plääniä vaan. No juukin nyt pois edestä! Sori, meni ihan shokkiin. Hedu vieläkin yksi. Mitä vittu se tapahtuu? Totta kai. Mulla on käytetty tähän rahaa aika paljon, nyt pitäähän sitä käyttää. Ei! Tuliko EV? Olisiko mä peistä noustu? Hei, joudat sä ramppia? Ei, kun me holdaan rampia. Ah, okei. On meillä. Miksi sä et tuo savuun? Eiku pitää tossa. Kuulostaa siltä, että sä oot tupakoinut 50 vuotta. Mulla Darkissa. Yhdellä oli Savedoffi. Nice, good job. Nice ass, bro. Yo! Mitä? Hei, Japped löi mua. Tääkin löit minua. Huomaan, että täällä sattuu. No ne on täällä... Mitä vittu? Hieno talo. Hui saakeli, sä ei käynyt minua. Hei Mäkedu, ota hampailla koppi. Okei, vois. Ei onnistunut. Hullu, ota perseellä koppi. Hei, siinä lukee, että se toimii myös. Ai, hey people, would you come up and sit there and think they're good because they go. Sulla lakkaa täällä lol. Kerrankin. Mun täytyy jotenkin miettiä, missä mun toinen villahykkä, kun mä tarvitsen tänä iltana. Eli kisa alkaa alkukysymyksellä. Kisailijoiden... Tässä pesivoidi. Please, let's go. Nice! Onko punainen tuli Playssa 2 TNT:tä? Mulle tähän ja sit Hei Makedu, uutta skiniä tulos nyt. Oh my god. Ihan vaan syy. Ihan vaan syy. I don't know. Löytyy se Makedu. Oon kattonut sun videoita. Makedu! Mä oon sun suuri fani! Hei Makedu! Voidaanko ottaa yhteiskuva? Maalta lentää fireballin. Vittu tää on varppitaukko! Enderman! Minne se menee? Ei! Pystytkö sä nyt? Yksi on niin vitu. Nice! Ei! Tai sitten lähtevät. Mitä? Miks? Saa huudannut. Oh my god. Onko? Mun blogit lähti, mitä vittua paska. Voi olla, että flikkasin niin nopeasti, että hiilin ja sitten lentämään pöydältä alas. Mitä vittu, voidaan vaan. Mä tiedän. Ei toimi. Miksi? Neppa voidiin. Ei ku... No... Voidiin! Mene vittu voidiin! Rosanna. Tulee Hitler. Eiku Hitler, eiku Vitler. Ui paska! Mikä se on talo sisällä? Oli se! Kiss me baby one more time. Joo, nää katoo. Siis toi ei kyllä ota KB:tä. No niin, siis se timanttiarmori. Vittu! Laita sut ihan solmu. Vittu te ootte solmussa. Ai. Mulla ei kultaa. Jota mä voisin antaa niille, et ne hyppää sen kolaan. Enitä. This is what the fuck? I'm by the drummer boy. Oh my god. Kuka sanoo vittu Okei. Agua obbi? Heads or tails? Vitu paska. So you take KB from Oh this my stick, fucking but god. you got to take it back to GG. Come here, Catherine. No, she killed herself. What the hell? No, this is land. Oh, there's a guy right there. Bullshit. Not anymore. No. Hello? What? What the fuck was that? Yeah, I don't know. Maybe I'm Like nothing. jumping so much. Hello, can I and buy shit. stuff? Hello! Okay, bro!
Oh yes, diamond armor and diamond sword! What the fuck? Okay, Red, can you just kill yourself? Okay! I just did a 3-block clutch and now I'm getting yellow bed because of Nice fireball, bro. You're such a little weak. Yeah, it's kinda ass. Yo! Wow! What? What? Hyvä, että mä fightellaan näitä. Niin, Ei, mutta mä kuolin. jos mä... Ei! Nyt ei oo hyvä! Ei! 16 emeraldia. Vielä. Oi vittu! Siis Bansu. Mitä vittua? Mitä vittua? Eikö se nyt KB:ta? What the fucking? Damn. Bed defense. That was the shittest fight I've seen. What the fuck? Ei mut mäkin oon erikseen. Niin mitä helvettiä, mä oon jossain pelaamassa joku Ei mitä? Hetkonen. Siis Miks me ollaan eri tiimeissä? Miks mä oon lombissa? Mitä Yeah. Meister. Big fucking dick. Rasmus! Sä pystyt... Oh! Vittu mä oon paskoin nää kaikki! Vittu pelle saatana. Barsku, me tapetaan nää. Mitä vittu Barsku? Klumpi, what the fuck? I have ESP. Laita paska niin! Sininenkin on täällä. Ei ne niin hyvät eli sä et oo kuolemassa. Okei, eli sä oot kuolemassa. Toi Kuridior viittaa mun päällä. Vittuun edestä. Läski! Bam. Oli 2 fireballia, bro. Marisko, mä olisin saanut sen pelin ja sä laitat sen. Jos teillä olisi Herpöstä ja Aitsia samaan aikaan, ottiko sitä Sigmoja? Mitä? Mä oon niinkin vähiten rasistinen. Mä oon vähiten rasistinen. Oh my god! Frensin. Mitä? Mä oon ollut Ei vaan autohotukin siinä. Niin, mitä ominaisuuksia tulee? Tää vittu just tapahtuu. Elä vittu! Äijä, mä olisin kauan ennen sinua. Jo vittu! Vitun lujaa. Hei, nyt loppuu! Lokina! Ei mua! Mä oon sivullinen uhri. Oh, meillä on Invisi vittu tulossa. Mitä vittu? Siis sä otat niinku hai. Miten se? Siis vittu nyt vittu sun auto vittu. Mitä vittu sä teet? Mitä sä teet? Ne tekee hienoa bad defense. Meillä vittu kävele sit vittu edestä! Vittu palsku! Mulla on sersit. Ei mulla oo sersei. Apua, ei mullakaan. Elä juoksi sit edestä! Hei! Tuolla on vittu speedo! Mitä? Toi hevonen on kyllä best. Sä häkkää! Niillä on kans siis obsidiaani varmaan. Se tulee, se hevonen tulee! Se tulee! Hevonen, mikä vittu hevonen? Se tulee, se on siinä, se on siinä! Hevonen! Mistä vittu hevosesta sä puhut? I have to be. What the fuck? I'm gonna get you. Ai fuck! Everin kebulla ei oo ollut radiota. Miten sun pitäis komboa jotain, kun pingi kävelee vittu? Kävelee, mitä? Häh? Pissa? Häh? Niin, ojaa! Mä menen vaan tänne alas, vittu, mua ei vittu kiinnosta. Joo! Vittu kun sä näet kohta ton mun vittu mä näytän sulle vittu. Periaatteessa mä oisin voinut kyllä pudota siis mitä vittua? Vittu tääkin ei tykkää. Joku leipä mikäli jää niin. Mä oon 3 HP. Täyttää sua. Siis mulla on KP-stikki! Noniin. Toho mun alle, kiitos. Oh my god, vittu mä komposin. Täällä on vittu vielä yksi. No joo, ei se tuolla mäkätään vittu! Ei vittu, äijä on kyllä Kimmo.
Vittu toi Vilko on kyllä vittu NPC vittu. Toi vaan vittu hyppää tonne vihun keskelle jos... niinku... Älä oikeesti kiusaa! Tollasia haukku mä sanoin. Sori. Mulla tulee paha. Mä käytän tätä Vilkystä, mutta se... Muista se. Kato Emeraldia. Tuli vittu! Vituttaa hitaat ihmiset. Kerennyt kun olin siinä genissä. Sen takia aina kun mä näen vittu mummon kadulla ja mä vittu juoksen sen ohi saatana. Ja se on vaivaa. No voi vittu, varmaan vielä kuolin. Mitä? Kuolta? Ei mitä? Tohtori! Okei. Mä yritän just tolleen. Ei vittu, mä kenu! Päivittää jotain. Seuraat vaan mua. 2. Mulla on yksi fireball. No vittu, mäpä seuraan vittu sua. We're driving very perfectly. There is nothing wrong with this driving. Man, I think it's just a skill issue, man. Oh, okay. My Lord Wills didn't fall off. Oh. Oh, hey, there's something yellow over there. I wonder what that could... Oh! What the fuck? 16 is... Oh. Oh! What? Bro, he's attacking Kelvin. What the fuck? Kelvin, did the fuck? What the fuck was that? What the fuck is that tree doing? Oh. Yeah, you can help. I'm reloading. Ah! You good, man? I'm just in the road doing this shit. What the fuck? What the fuck? Bro, I'm... Mitä vittua, kuka sit vaan lennäs? No! Kuka vittu siellä se on? Ja oikeesti niinku vähänkään ollaan reporttaan disrespectful behavior. Joo! Aina ammutaan. Kyllä se Saki on vieläkin siellä. No mä tiedän, mut kun vittu! Vittu jetti! I say Sigma, you say Skipidi. Sigma. Skipidi. Sigma. Skipidi. Sigma. Skipidi. Joo. Se vaan lentää se! Auta, Pippe, auta! Should be able to go back home real soon. Okay, Mr. Älä katua, please. Oli paljon kiveä. Tää oli... Michael Jackson. Mitä? Se on heitti mut ihan täysin. True, you are pretty sure. Ah, big man! Watch out! Okay. Yes! Oh my god. I just used it as well. And then I hate this game and it hates me so bad. Yeah, I'm getting last. That... You really lost the kill twice, bro. Kill yourself! Ah! Et vittu avaa No tää. niin. Et vittu avaa tää. Tuu tänne näin nyt vittu äkkiä. Se. Joo. Joo. Putoaa vitun peräkontti. Joo, lähdetään tästä. Oi vittu. Mitä tapahtuu? No niin. Se on vähän väärinpäin. Mitä vittu? Mitä tapahtuu? Mitä vittu? Auttakaa! Mitä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Mitä vittu? Mitä? Ei! Joku nyt auttaa oikeesti! Ei! Ei sinne! Ei sinne! Tuu! Ai nyt tiputti mut! Ei se kuole täällä. Ei se kuole. Se voi olla vain vittu kyykissä, niin toi ei tolle kuole. Toi on ihan vitun paskaa.
I'm not. What is this? Guys, am I sinking? I'm sinking. They all died at the same time. Wait, how did they die? Probably. Yes. I'm Sorry. 1 HP, I'm actually Ai, täällä on Goku. Oh no. Älä kuole. Ei Goku! You also got Goku in the stand. It's one. Jaan. Joten päästä mut please. Pois. Vaan. Kokeilepa refreshaa. Mikä vittu? Hei, mun Roblox on vähän rikki. Mutta kun Anskusta tarvii musiikkia. No you! Vittu mä oon hyvä, vittu mä oon hyvä! What the... Wait, what the fuck? What the fuck? Mussakaa. Oi vittu! Noni, se on taivaassa. No. No. No voi vittu. Save so. Aha! Imagine if you get the blowjob, but they are actually like blowing. Yeah. Fucking foreskin balloon. Bro.